No niin, terve vaan kaikille katsojille. Minä olen Pottista. Sen pelataan pitkästä aikaa Max Payne 3. Mä en kuvailu oikeastaan mitään pitkään aikaan. Ja mukava päästä kuvailemaan taas, kun mulla tosiaan oli... Tais mä olin kipeänä tossa nyt jonkun aikaa ja... Se olisi näytöohjaa ongelma ja sillä... Niin mukava päästä takaisin kuvailemaan. For too long I've been stuck in between, hidden in the dark. What was I really doing walking in there with my bad haircut and ridiculous shirt? Was I there to make something right? Or was I just using a messed up situation to indulge myself, grasping at some desperate delusion of control? Maybe the two went hand in hand more than I care to admit. Eli niin, siis mukava olla pitkästä aikaa tossa kuvaamassa ja mukava päästä pelaa Max Payne 3 myös. Ja tosiaan nyt mulla on se uusi näytöohjaus, tuli sieltä Jimsis tossa viime viikon alussa, viime viikon perjantaina mä sen hain, se tuli torstaina kylläkin jo, mutta perjantaina hain postista, kun mä olin silloin kipeänä. Nyt mulla on se näytöohjaus, toi mukaan tää ei nyt hajoa, tää on toiminut tällä hetkellä, tai nyt niinku tähän mennessä ihan helvetin hyvin, ei ollut mitään ongelmaa minkään kanssa. Kaikki tommonen smoothisti. Mutta, niin. No, katsotaan mitä tapahtuu. Pyllyä heiluu. I had stumbled into some kind of street party. This was the kind of reality Americans paid top dollar to see. Slums had become tourist attractions, places where yuppies could gawk at the endless spirit of the poor from the inside of their bulletproof buses. I felt dumb and exposed. I missed the booze. Not that it mattered, sober or drunk, I was hardly undercover. I stood out in this place like a streetwalker in a monastery. No niin, saman tien AK-kasen joku on siinä meidän selän takana nyt. Yllättääkö? Ja no vaan heiluttele perestä ja tissää tuolla. What do you need, guys? What do you need? O que você tá fazendo aqui? Eu tô te perguntando. Eu te chamei aqui, porra! Easy, pal, easy. Ah, então. Você é americano de merda. Look, I didn't mean any offense. Me dá só uma razão pra eu não te matar, seu americano burro! Desculpa, amigo, por favor. Passa tudo que você tem, viado! Aqui não vou mandar asset sem culé, sabe? Ah, relojão, hein? Ah, vamos, cadê? Passa aqui. Nyt kun olen porukka, niin päästään ampumaan. Ihan varmasti. Valeu, mano. Bem-vindo à favela Nova Esperança. All things considered, I was gonna have to look on this as a good outcome. I was deep in gang territory. These kids were raised hating clowns like me. Middle-income ass-kickers who protected the rich by shooting kids like them. Okei. Okay. Eli meillä ei ole tällä hetkellä asetta, eikä mitään muutakaan. Niin, eli meillä on asetta, ei ole mitään. Siis me ollaan tällaisessa helvetin ojassa, missä menee apinoiden paskaa. No okei, okay, en pahalla, mutta siis ihmisten paskaa vai kaikkea ihanaa, semmoista mukavaa paskaa. En oo, voi muuta sanoa. No, tulee paskaa. Ja onks pyönä anteeksi sitä, koska mä saatan olla vähän väsyneen oloinen tässä. Mä oon... mä olen tilille vähän aikaa. And for kids like these, was there one legal chance at a ticket out of here? Eli niin, siis tanoin, on pahoillinen siitä, tai pyydän anteeksi siitä, kun on ehkä niin kuin jollain tavalla ehkä hiljan tai väsynyt tai jotain, koska mä oikeasti olen väsynyt, mä oon nytten työharjoittelussa tällä hetkellä, kestää 2 kuukautta, mä oon K-raudassa, mä vedän sillä 7,5 päivää, ja tietenkin se on semmoista fyysistä työtä, niin siellä koko ajan liikutaan ja kävellään ja tehdään jotain. Niin tota noin, mä oon sitä suhtalaisen väsynyt aina päivän päättäjäksi. Niin kun en mä nyt kuitenkaan niin hirveän väsynyt, mutta silleen niinku, että saattaa vaan niinku tulla semmonen modi päälle, että mä vaan istun vittu tässä koneella ja oon vaan silleen afgaan tässä vaan periaatteessa. Mut kuitenkin, eikä mä tästä nyt päästä eteenpäin ja kävelin kyllä väärään suuntaan, mä lähdin taaksepäin ja tonnepäin, mutta ihan sama. Hola, fala inglés. I'm a little lost. Perdido, onde estu? No lugar errado, rapá. No comprende. I need a phone, a telephone. Ora. Publico. A gente não é centro de informação turística, não. Well, they weren't gonna help me. And who could blame them?
I was a dumb American in a place where dumb Americans were less popular than the clap. If I was gonna find my way out of this mess, I was on my own. Niin, mutta tietenkin mikä se parempa kuin ymmärrä ketään vielä. Kaikki karttaa kuin ruttoa tää jätkää. It looked like there was a bar up there. Niin kyllä tuolla the irony was not lost on me. I figured sobriety was no use to me dead. Hey, are you lost? In more ways than I could possibly explain. Mitäs mun puhelin huutella? At the disco, with the gun. Yeah, you had hair back then and better clothes. Anders Dedling from Steel, North Dakota. Why on earth are you here? Well, I'm looking for someone. What are you doing here? We came to help the cause. See, after I retired my wife, she said I had to do something. And well, you know, I always loved kids, so I got involved in Angels of the Hill. Oh, it's a great cause, and they're really great folk, and well, now we come down twice a year to help inoculate the children of the favelas. Yeah, oh, it's a wonderful giving back. Whole family does it. Heck, my little girl's coming in a couple of days. Aren't you afraid? Ah, I was a cop for 25 years. Ain't granted steel, ain't San Paolo, but, you know, I seen things. And people are the same everywhere, good, bad, and different. Listen, have you heard anything about a woman about 28, rich? She was kidnapped. I heard she was being held around here. No. All right, well, good luck. All right, you too. You look like you need it. I gotta get back at it. Hey, I'll say a prayer for you. Another life lesson I didn't want. No niin, mä tietenkin. Eli käs, eiköhän mene eteenpäin. Jää vähän viestikirjoittaa meidän kesken. No, pikkuvikoja. Kas sinä olet? Saatiko me aseet tästä tuolta jätkällä? Ei se varmaan meille mitään asetta antanut. Aina tosiaan on mä vieläkin vähän sitten kipenä, että mä saatan yskiä välillä sinne ja tänne, koska mulla on tää tämmönen joku ihana yskä meneillään. Et mulla oli kurkku tosiaan koko viime viikon kipeä silleen, että nyt on vaan tämmönen kurkkukipu. Ei kun ei kurkkukipu enää, se lähti, mutta nykyään nyt on vaan yskä. Että tämmönen paikka, mikä se parempa kuin joku porno luolla keskellä kuppasinta aluetta. When you're stuck in a foreign country and you don't know the words for reverse charges, and you're in some lonely skin joint in the middle of some poor slum, having just had every last cent robbed from you, and you call yourself a bodyguard, then you know you're a loser. Hey, Matt, can I buy you a beer? Do I know you? I don't think so. Look, if you're gonna shoot me, make it quick, I'm a little busy. If I was going to shoot you, I wouldn't waste a beer. Wait, come on. I'm trying to dry out a bit, so just a soda, please. Sure. Why don't you go sit down? Guaraná pra ele, um choc pra mim. Bem gelado. Mä kyllä sanon, että en ite menisi istumaan tänne tuomassa paikassa ainakaan. Ties mitä vittu, siis kuppaa ja 600 muuta nyt. Yleensä on kuppaa ja 6, mutta nyt on 600 muuta. Yeah, well. Wilson, that's Sil. Very good to meet you. Nice to meet you, I think. Although you'll forgive me if I promise never to employ you as my bodyguard. You did a great job watching after Rodrigo Bronco. Fuck you. You were set up. Bet your ass I was. Now, let me ask you something. Have you ever seen this guy? Serrano. Yep, he's a real sweetheart. Yeah, you sure put his gang out of business. But don't worry, those guys, they're a small fry. This is the guy I'm interested in. Neves. And this is his little buddy here. Milo Hegel. They work for this vigilante group, Crasha Preto. Yeah, I know them. They're very popular with right-wing politicians, like Victor Bronco.
Now, you see, many years ago, he helped clear some villages on a bit of land Rodrigo Branco wanted to develop. Rodrigo Branco? Yes, he did some very bad things. Anyway, have you ever seen this guy? Maybe at the stadium. I knew you were involved in that business. You know, I wanted to investigate that, but I got an order to blame it on some local street kids instead. Tell me, what happened there? Nothing. We simply went to hand over some cash to this guy's clowns for a ransom exchange when this guy's clowns jumped us and they shot everybody. Apart from you and your boy Pasos. That's right. But we had to shoot our way out of there. They let you go. It's okay, it's a little weird right now. But I know that Victor Branco is involved in all this. I just don't know how or why. And I know that the Ufe are involved in all this as well, but I just don't know how or why. And you know what's gonna happen? The moment is gonna come along when I put all these pieces together, and at that moment, someone is gonna come along and put a bullet in my head. Anyway, listen. I think you might want this. Thank you. I'll need it. And if it's Fabiana Branco you've come looking for, I think she's up the hill. So why don't you just go get her? I don't know. I'm a cop. I mean, I'll fight corruption. I'll stand up to the rich and dumb, but if I go up that hill right now, I'll be dead in 3 minutes or less. Maybe you too, Max. You're in the jungle now. So it appears. If you survive the next hour, let's speak. You helped me. And I'm gonna do what I can to help you. Good luck. I didn't know what to make of what this guy had just told me. What was true and what was just someone else's convenient bullshit. Then some less than friendly locals came in and found me in the wrong mood to party. E aí, Green? O que você tá fazendo aí? No comprende. Leave me alone. Você tem alguma coisa pra mim? Do you got something for me? For you? I'll tell you what I got. I got a gun, and if anybody thinks they're gonna take it from me, they'd be dead wrong. No niin, mä tietenkin. Kaikki henkilö vittu. Vitks te ette älyä, että jos mulla on ase, te ette vittu vedä omia aseitana jostain saatanan persereijästä silleen. Aihän se kantuu, mutta kun ette osaa vittu ampua kukaan minnekään. No, mutta se mua. En tiedä vittu, ammu kuitenkin. Jumalautoisesti jätkät, siis please. Tuo oli se nappi, okay. Mitä se tuo pöydälle? What? Tuo laa sieltä pöydältä, hei. Ei pöydällä saa olla. Paistapa tosi kapois pöydältä, please. Ja vitu yskä. Yskä please. Ja tosiaan ei paljon muuten auta sekään, että kun mähän siis siellä korras töissä, niin mä oon siellä puutarhapuolella oikeastaan suurimman osa ajasta, niin siellä on niinku pihalla aika pitkälti koko ajan. Ja tuolla nyt ei tällä hetkellä mikään maailman lämpimmin keli ole näin yleensä tuolla pihalla. Et sillä on osalla suhtalaisen viileä välillä. Onko tässä mä... Hei joo. Mitkä semmoista ne pistot oli kultaisia? Okei. Mun niin, siellä ei mikään maailman lämpimmin keli ole, että siellä... Ei paljon auta se tähän mun kurkkuun tai mun oloon, että pitää olla pihalla niinku töissä suurimman osa ajasta. Sillä pitää suhtalaisen nainen. Minäpäs käyn tässä takaisin katsomaan, mitä siellä tapahtuu. Mitä siellä tapahtuu? Mitä sinä... No oh god. Mene pois, hyi. Por favor, en tiedä mitä se tarkoittaa. Mitäks se on por favor? Mitä vittu se tarkoittaa? You're American? Oh, jeez, buddy. Am I glad to see you? Oh, fuck me. I've been coming to this shithole town for the last 5 years. It's like a fucking insane asylum. But it's got the cheapest pussy in the world. Fuck me! You're in a cat house in the slum, pal, doing who knows what. I'm a businessman, bro. And they were fully legal in this country. I think. And I know how to tip, all right? It ain't my fault, man. It ain't my fault. Don't judge me, all right? Have a nice day. Mitä vittua? Okei. Jätkä on niinku tullut 5 vuotta jostain Amerikasta tänne panemaan naisia. What a fucking creep. Mitä vittu? Oh god, no.
Eikä lähtenyt pois niin kun tulee kuppa tälle ukolle sille kun kattoakaan noita naisia. Ei millään pahalla, mutta se vaan on koolla jossa on vittu keskellä jotain helvetin slummia. Ja tuolla on tommosia puolalaisia naisia, niillä on vittu varmasti kuppa ja 600 muuta. Niin kuin sanoin, se on yleensä 6 muuta, mutta nyt tässä tapauksessa, koska ollaan keskellä jotain helvetin persereikää, se on 600 muuta, koska en mä tiedä mitä muutakaan se voisi olla. Ja katsotaan pistolia. Katsotaan mainos, yllätys. Niin paljon mainoksia tässä vaihteen vuoksi. Mikä tulko perässä, please? The fireworks display was clearly in my honor, making sure everyone knew to roll out the red carpet for their surprise guest. Tähän muuten näin. Eräs kaveri meni CS:lle, jopa pakko tähän näin. Ennen kuin alkaa tulemaan hirveä kasa vittu peliin mitään. I was walking into another not so welcome party. These hoods didn't look like Commando Sombra. Not that I was gonna get picky. This was clearly their turf, and I just shot up their favorite skin joint. Minä vahingossa. Hups. Anteeksi, ollut tarvitsi tähän noin. Headshot oli joku toinenkin jossain siellä. Mä tarvisin painkillerit, mulla ei ole yhtään, eli jos mä otan liikaa osumaan, niin mä kuolen kokonaan. Eli katoppa vittu, mut siis mä tarviin painkillerita jostain. Ois ihan jees saada niitä jostain. Miten päätellä oikein löytä semmosia? Mä vähän epäiltä, täällä ei oo mitään muuta kuin kuppaa ympäri kyliä. Et niinku kuppaa kaapista, kuppaa kaupasta, kuppaa hyllyltä, kuppaa ei mistä vaan. Ei saata painkillerita oikein löytyä. Ainakin vähässä saattaa olla. Epäilen aika vahvasti. Perkele, minä kuolen ihan just. Kyllä hyppii niinku joka helvetin reissilläkin tulee. Ja yskäkin hyppii kupan lailla ympäri seiniä. Oho. Ei sitä kivesyöpää vielä ole tullut. Tuolla oli joku jätkä mutta aikaisemmin tuossa. Pysy se alas vaan mitä se oikein teki. En mä tiedä. Voi täällä mukaan joku vielä jossain. Olisiko täällä jotain hienoa, joku kultainen ase tai jotain. No mitä älyttä, mikä vitu järki tässä on oikein oli? Tommonen random paikka vaan, mutta sitten siellä ei oo mitään. Oi, siellä on joku jätkä. Ja sitten se asuu minuun, hienoa. Retroa vaan. Tää on mukavaa, koska heti kun mä rupesin niinku kuvaamaan, saman tien mulla tulee niinku paljon enemmän vielä, että niinku rupesin yskittämään. Pitäisikö mä ostaa ikkunat tai jotain, niin tulisi vähän raikasta ilmaa tänne. Ja nyt kun en mä töissäkään niin paljon yskitä ihan, se tekee varmaan, kun siellä on raikasta ilmaa kuitenkin koko ajan siinä. Ja sitten mä pysyn liikkeessä koko ajan, että mä en niinku pysäy paikalleen melkein missään välissä, elämästi kasaan jotain. Me vekotin tää esiin, vaikka tänään kasasin jonkun perkele lasten, mikä tämä on, lasten tämmönen, mistä ne sitä oikein sanoo, kun minua ampuu mistä. Mä en tiedä mistä mua ammutaan. Kuitenkin lasten tämmönen lasten liukumäki, joku sellainen kasasi tänään. Niin, en mä ikinä muuten ole oikeastaan paikalla, mutta jos mä teen semmosia asioita, kasailen jotain lasten keinoja. Ja nyt kuolin taas. Siis miten mulla on tarkoitus päästä läpi tässä? Pitääkö meillä olla piisalla, että yrittää räiviä no kaikki? Epäilen vahvasti. Noin. Se meni hutiin hienosti. Tuo ei tainnut kuolla vielä. Nope. No se kuoli ainakin. Tätä ehkä tuo piisalla saa jotenkin mukavamman oloinen. Sä tarvii lisää tää ihme timeri. Mitä tuo henki se vielä toukka? Mä en muista päin. Vai onko tuo eri jätkä? Varmaan eri jätkä joo. Tuolla on joku random jätkä, tota en oo aikaisemmin nähnykään, mitä vittua. Perusjätkä niinku tulee jälkeenpäin tänne, sillä en oo ikinä aikaisemmin nähnyt, vaikka on muutaman kerran käynytkin tämän äsken läpi. Oi saa nyt, mutta selkää minua taas. Hetkä, oliko toi joku saatanan siviili, mitä mä muistin päihin? Ja mitä sä oikein teet siellä ylhäällä? Lopetahan tuo hirveä parkour proittaminen siellä, oisko mitään? Mennään tänne, otellaan vähän aikaa ja tähän näin. Ammutaan joka ikinä palaa, kun sitä hutii, toimii. Ai saatana! Sitkö mä taas kuolla? Ei tuolla ylhäälläkin on joku. Sitä asuttiin päihin. Mä tarviin lisäporukka, please no. No more people. Mä tarviin penkillä retoiksi niin helvetin paljon nytten.
Meilläkin on pääsemästä kohdalla, antakaa painkillereitä. Ennen kuin mä tapaan itteni tosta. Koo perkele, siellä on joku yksi jätkä. Yhden tommosen kohan takana, minne ei näe. Jumalauta oikeesti. Kun on kusipää mulukku. Sitten loppuu tuo perhanan ihme pain time, vaan mikä onkaan. En mä tiedä, miksi jotain oikein sanotaan, slow motioni. Sellaisen random jätkä tuossa ilmestyy kohta siihen jostain. Ei ilmestynytkään, tähän hemmettiä. Ilmestyypäs. Sitten bukaa tohon oveen, hieno homma, tulisiko pois siellä, olisiko mitään. Siinä kun kuuli, kun mä oon muista varpaisin, no mikä siinä. Hei, mä sain painkilleri jostain, katsotaan. Vai antako tää peli mulle joku painkilleri, kun mä oon kuollut liikaa samaan kohtaan sille. Oota poika painkilleri, niin pääs tämän kohan joskus läpi, oota painkilleri. Varmaan tolla me ollaan tyyliä on tää homma. Tästä ollaan tyyliä menee tää homma, lataa. Jos saa unohtaa mulla uhkoa, en selvästi tappaa. Tuosta välistä mä taisin tappaa yhden. Vai tapaanko? Eikö se tuli tohon ylös, niinhän se olikin joo. Eikä alas. Näin, sitten tulee tuonne, tulee yksi. Mitä hälyttiin ensimmäinen kerta, noin tuli. Sinne tulee yksi. Siihen tulee yksi. Ja sinne tulee yksi randomi kanssa, koska se on viimeinen ukko. Vieläkin ammata. Mitä vittää, kun tuo jätkä kuolee? Eikö mä muista päihin? Sielläkin kuolee. Nyt kun tällaista joku randomi jätkä taas tuossa niinku kulvan takana. Siinähän se. Sama kusi päähamoka mut viimeksi tappoi. Ei se tällä kertaa tappanut. Kato taas tuolla snipputettu tuota ukko tuolta. Very much snippu. Aa, kultainen ase. Mulla on kultainen ase. Haistakaa vittu. Mä vaan kaikki. Mulla on kultainen ase. Hui saatana. Näet kuitenkaan nuin. Ei oisko mitään. Lopettakaa se sikieminen apinat. Kylmääks sikkiä, joka on helvetin reiästä. Paljonko teitä oikein on? Mitä sielläkin? Jumalauta teidän kanssa. Oliko se viimeinen? Se oli viimeinen. Yes! Mies tulee yskävit. Huhhuh. Jumalauta niitä oikeesti tuli paljon. Mitä helvettiä. Tai se ei tässä nyt loppujen lopuksi ollut paljon, mutta tuli niin vähän healthia. Aika tässä nyt pääsee, katsotaan. I was getting nowhere fast. The cold turkey was messing with me. Like I was looking through another man's eyes. I needed to focus. I could hear a woman screaming. I thought I'd found Fabiana, but instead I'd stumbled across some testosterone fest. A bunch of young punks with guns killing time the only way they knew how. Nova Esperanza wasn't exactly a dinner and movie kind of place. I recognized the hoods who jumped me earlier. I was trying to decide whether to crash this party or turn back. When my natural grace and finesse made the decision for me. No, se varmaan niin räjäysputalla, että verran muuten kannattaa mennä. Okei, okay, saanko mä tähän, olisiko mitään, no niin. Kuka ampuu mua sivulta, ei sillä äsken vielä ketään ollu. Mitä, mistä teitä kaikkia tulee, mistä te oikein sikiä, ukot? Oliko siinä niinku viimeinen jätkä, onnistuko mä tappamaan kaikki tässä? En näköjään. Todellakaan näköjään. Siis mitähän, tossa oli 4 jätkää aluksi, yhäkin täältä sikis ihan niin vitusti porukka. Kaikkialla oli porukkaa. Mä tykkään tämän pelin tyylistä niinku sitä, että... Oho, nyt tulee yskäsy taas. Vaikka tuntuu kurkus semmonen ime. Mulla ihan osaa niinku rupee yskittämään. Tai semmonen niinku jännä, minkä mä toki osaa sanoa. Ihan niinku aatomijuomana jäis kiinni johonkin tai raapisis jotain pintaa silleen. Vitu nouvasti. Aa, noscope! Noscope! Ei oo kyllä noscope, mutta scope! Vittu, ampukaa yksi kerrallaan, hei! Jos sieltä vaikka tuliskin silleen yksi kerrallaan, eikä silleen 200 jätkää samaan aikaan. No tulee nyt esiin, en mä sinne katoa edes, hei, noin. Huisiin, Aprilia syö paskaa, vittu. Sinäkin siellä. Koska tosiaan tänäänhän on aprillipäivä kai. Tietääkseni ainakin. Mitä helvetti, jätkä tulee vittu haukkaa siellä. Okei. Okay. Laista kiveä. Mitä, mihin vittu minä oikein kuolin? Kuka sille vielä ampuu? Kuka on noin nössy, että kämppii siellä? Headshot. Not so headshot.
tuleville porukkaa. Headshot. En tiedä mikä shot, mut kuoli kuitenkin. Tule ulos! Come out wherever you are. Väärä puoli apina. No toiselle puolelle. Et se sieltä minua voi ampua, vitu idiootti. Ei nyt apinalla ainakaan aivot oo kasvassa, minä voi sanoa. Etkä ammu minua jumalauta. Miten tässä oikein pysty menemään näitten suojiin? Kuusta, hienoa. Elä ammu minua sinä seikkailukukkahattun tyyppi siellä. No, käsi esiin, jalka esiin, naama esiin, kuole! Nää sun hatun jo. No, jumalauta oikeesti. Noniin, näytä hattus. Mä näen sun hatun siis täältä, näytä naamas. No niin, niin, hienoa. Oliko nyt vörtti näyttää naamas mulle, hä? Ruma naama kaupan päälliseksi vielä. Sitten täällä alhaalla on lisää porukkaa. Mä en oikeesti ymmärrä niinku sitä, mitä tässä niinku... Tää porukka vaan tulee, sitä on joku perusjengi vasta. Täällä on niinku varmaan 300 jätkä. Tää on niinku joku mini-armeja porukkaa. Kylläkö minua ampuu siellä joku? Näköjää. Olisiko siinä ollut viimeinen? Nope. Siinä. Nope. Paljonko tätä oikein on? Jumalauta. Mä oon lahdannut niinku puol kylää kohta. Koko peli aikana on lahdannut varmaan 5 kylää jo, mutta niinku... Herran jumala, onks tää porukan määrää? Mitä mun pitää tappaa? Eläkä ammu minua sen jälkeen, kun oot kuollut. Ei, ammu! Hui saatana! Ai, kuka minua ampui mistä? Sieltä tulee yksi jätkä taas. Oliko se viimeinen jätkä? Ainakin sitä asuu suoraan silmään. Painkillereitä! Anna! Please! Painkillereitä, niin hyvä painkilleri. Max Painkiller! Kyllä pitää olla tässä vähän aikaa ja yskiä. Noin. Kato, päästi jo pihalle, hienoa. Edistystä poikaa, edistystä. Mitä siellä löytyy? Löytyy täällä jotain ihanaa, ainakin ton takaisin siis päästä, koska toi meni tähän. Kato mainos, nyt voi juo jääteitä siis. These bastards look different, tougher, more capable. They didn't look like Serrano's boys, but I could tell I was moving up the food chain. I hoped Fabiana wasn't gonna be served up come feeding time. Okei. Okay. Painkiller! Mulla on 3 painkilleriä, eli kohta vaatii jotain kamalaa. Kohta porukkaa ryntää... ...joka puolella taas vaan sille... There was no need to announce my arrival in that part of town. I'd drawn more than enough attention already. No ihan kun totta, et sä ampunut, kun aloitti olla puol kylää tai enemmänkin tossa. Kun on gangsterrapilta meni sielläkin. Näkee mut kun juoksee meidän takaisin tonne taloissa. Mä sanoin, että ne karttaa minua kun syöpää. Noniin. Noniin, nyt tulee ongelmia. Voin sanoa, nyt tulee... Ooo! Katohan, ensimmäinen osa aseeseen. En tiedä mihin aseeseen, mulla tommoista vielä aikaisemmin ole kato ollutkaan, mutta tosiaan... Ensimmäinen osa aseeseen kuitenkin, eli nyt alkaa hirveä Golden Gun Hunt. Niinku aina. Se aina mulla alkaa, kun mä löydän ensimmäisen osan silleen aaa, kultainen ase! Anna kultainen ase! Sitten mä ikinä löydän sitä silleen ooo. No please, haista... Ammu! Eikä mulla panoksia. No helvetis. Musta tuntuu, että sä et ehkä hirveesti siitä ammu. Mutta persauksia, eikä siitä raahoitu poika. Pitää penetraatiota sinne ja tänne, niin raahoittuu isompikin mies. No en tiedä, onko sitä raahoittuuko, mutta... Luulis rahtuva. Aaaaah, mitä? Suoraan leukaan. Maistuu varmaan. Maistuu ihan kiveksille, koska luodit maistuu kiveksille. Mitä? En kyllä tiedä, mutta okei. Okay. Mulla jää varmasti kuka aseosa tonne. Mulla lyö vetoa, koska oli tommonen kuno tippumiskohta. Ei voi enää ikinä päästä takaisin. Examine, mitä? Giovanna, charity worker and socialite. Work with the poor and play with the rich. You try to live in two worlds. Eventually you're gonna get your life ripped apart. Noin. Mihinkään suuntaan? Pitääkö mennä tän taaksepäin sitten vai? What is the way to go? Olisiko niinku minkäännäköistä
Pientäkään vihjettä kertoa mulle peliin. Varmaan tähän gangsta ovea, olisiko? Kyllä. Olisiko ehkä pitänyt mennä vähän vähemmän riehua tänne, koska... No, ensinnäkin mä otin osumaan suoraan, kun tuli tänne sisään. Saan revolverista naamaa saman tien. I'd have felt worse taking someone's medication if everybody in that place hadn't been trying to kill me. No niin, mä tietenkin. Vitun lääkeholisti Max oikeesti. Hui saatana! Tehän mitä tommosia, kun täällä on mulle kultaisen aseen osa. Miten niin mukaan ei ole kultaisen aseen osa täällä? Täällä on just semmonen paikka, minne kukaan ei kuitenkaan tule, vaan se kaikki lyö minusta on ihan sata varmasti. Mut kultaisen aseen osa mulle nyt heti. Ei, tommosia ylityshyökkäyksiä ei tehä. Ne vaan tappaa teidät. No penkillä erotunut, no, eihän mä tiiä jotain soodatölkkiä. Täällä käy kultaisen osa, ei kultaisen aseen osa. Perhana. Mä oon tappanut täältä kaikki, eikö se toimi silleen? Mä äsken nähnyt jonkun jätkän tuolla. Näin kyllä, mutta mä varmaan voin tappaa sitä. Mä näin, että siellä oli joku ukko siellä takana, please! Nyt mä menen tästä ovesta, siellä on varmasti joku, noniin. Eikö ne tulla ylhäällä, herranjumala? Uinttekä, että penkilleri. Noin. Is there any golden gun parts for me? Se on hyvä tulla niinku tänne ikinä Afrikkaan onkaan tulla hakemaan kultaisia aseita. En mä mitään muuta halua täällä. Tuo ois varmaan kattonut ampua ennen. Nyt on hirveä sota taas, tapetaan puol kylää täällä. Vai on se etenkin, koska yksi jätkä onnistu käyttämään flare-asettaan. Hiljaa sille ylhäällä. Sama sille alhaalla. Sama... Mitähän nyt loppu panokset näköjään. Niillä ei loppu ukot sentään. Osa muuta tarkistaa ukko, vaikka sanoa, että... LOL. Ei sille kata kurkkia hirveästi minnekään. Ei käy hyvin. Ainakaan kun Max Pay on kyseessä, ei ikinä käy hyvin. Jotkut vasta alhaan tulee lisää porukkaa, jotka vittu tosissas. Please! No! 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 Ja no! Noin. Haista paska suoraan silmästä sisään. Ja toi oli varmaan viimeinen jäpää. Yleensä tätä tulee vika jäpää kohdalla. Mut tosiaan joo, mä varmaan menettänyt sen kultaisen aseen, musta vähän tuntuu. Koska täällä ei hirveästi tunnu olevan mitään kultaisen aseen osia missään. Varsinkaan vessassa. Kuitenkin sieltä löytyy sille mitä helvettä, kun vittu pitää tää kultaisen aseen osaa vittu vessan pöntöstä vessassa. Joku perus talibaani siellä sille ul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 u. Tuonne pääsee, mene sinne. No okei, sinne pääskä. Mennäpä pois siis. Mitä sieltä löytyy? Lisää gangsterit ainakin kuuluu kunnon musiikki. Ei varmaan huomaa toi jätkä. Mitä? Max, miksi sä ammunut sitä? Tekis jotain! Minun pitää aina hoitaa kaikki. Jätkä vaan niinku oli silleen... Oli vaan niinku tässä oven vieressä, kun toi tuli toi mölli tänne. Mistä me oikein ammuttiin vielä? Vittu mitkä musiikit muuten ei saatana! Ei vittu nyt lopu panoista. Ahaa! Tätä uusia aseita kohta käyttää, mutta loppuu panokset kesken. Olisiko se ollut viimeinen? Ei varmaankaan, en ainakaan usko. Eikö se vain drugs? Asos had told me about this stuff. Oxidado. The gold rust. Packed full of healthy ingredients like quicklime and kerosene. Cheaper, stronger and deadlier than crack. Easily marketed to the poor and desperate. All in all, a fine, honorable way to earn a living. Kyllä. Jos me ottaa AK-messi, saattaa ehkä auttamaton vähän enemmän kuin toi kivääri, mikä meillä on. Mutta tosiaan, jatkakaa me tuon kultaisen aseen osan hunttaamista. Koska kyllä yksi tuntuu, että mä oon mennyt ehkä hutiin niistä kaikista. If these drugs didn't have a doctor's name on them, I wasn't interested.
Cigarettes. Fireworks. Hey. I couldn't find any clues in this place, so I decided to do my bit for the drugs trade. Suosittelen hyppäämään ja menemään aika vitun nopeasti karkuun. Noin, mutta tosiaan nyt on tullut kuvattua 36 minuuttia, enköhän mä lopeta tämän videon tähän. Eli tosiaan toivon mukaan tykän tästä videosta, muistakaa kommentit, tykätä ja supporta mun kanavalle, jos sitten mitään semmoista vielä tehnyt. Ja tosiaan nähdään seuraavassa videossa, tai seuraavassa streamissä. Eli se on moro.